eläimiin. Ja jos nämä leikkaukset olisivat välttämättömiä, niin samalla ministerit eivät laskisi omia verojaan ja rikastuttaisi itseään tuhansilla euroilla. Yhdenkään opiskelijan jääminen kodittomaksi ei tee Suomea paremmaksi paikaksi elää. Yhdenkään lapsen jääminen nälkäiseksi ei laita Suomea nousuun. Ja tämä hallitus ei todellakaan ole vahva ja välittävä, vaan ainoastaan vahvoista välittävä.